Hyvää päivää. Jokirannasta kaikuu nuorison äänet. Lähetäs kattoo, mitä merikarvia joerannalla tänään touhutaan. Tänään taas etsitään kalakingiä ja katsotaan, että kuinka meidän käy. Komia vonkale. Nyt paatua ranta täynnä nuorisoa ja äsken kuului täältä kalastuksen ääniä. Oliko täällä kalaki? Oli. Ihan tossa noin joku tämän mittainen. Kouhea kokoinen. Mitä sulla on siimapässiä? En mä nyt tiedä, joku tämmönen. Joo, se on heittoperho ja se on tehty tähän koskeen. Miltä se tuntui, kun kala nappasi kiinni? Ihan kivalta. Onko sä aikaisemmin paljon kalastellut? En mä nyt ihan hirveästi ole. Se on hienoa, että oot lähtenyt kalakurssille ja ei muuta kuin uutta heittoa ja uutta heittoa ja nauttii elämästä. Onko sä käynyt paljon kalalla? Oon. Kattoinko sä heitä, niin sä oot todella taitava, sä oot treenannut sitä. Se menee niinku heitto sinne. Kuinka nuoresta sä oot aloittanut? Olisiko 6-vuotiaasta. Kuinka paljonhan sä oot nyt? 9. No sä oot jo hyvä. 3 vuotta. 3 vuotta. Sä voit sanoa, että sä oot jo vähän niinku, sä et oo mikään aloittelija. Mm-hmm. Ja kyllä otteista näkee. Mikä sun suurin kala on? Joku 400 vai 500 grammanen ahven. No se on kyllä melkoinen vonkale. Veikö sä se kotiin jo paistiksi? Joo. Se on hieno. Mutta nauti hei kalapäivästä. Mä menen kattoo ton alavirran puolelle. Mitäs sä tykkäilet kalastaa? Ihan kivaa. Ootko sä tänä kesänä käynyt paljon? En oo joella, mutta meressä on. Merellä? Mitä tulee merellä pyydettyä? Ahventa. Ahventa. Hieno. Hieno homma. Se on jokikalastus sillain kivaa, että tässä ei tarvita venettä, pystyy rannalta heittämään. Ja kyllä säkin oot paljon heitellyt, näkee otteista. Otteista kyllä, että. Morjesta. Ootko sä paljon käynyt kalalla? No en paljon, pari kertaa. No niin, mutta sulla näyttää kumminkin tuo homma käyvä. Niin mä sain äsken ihan kalan kokonaan vedestä. Oho! Tuliko rantaan asti? Joo, mutta me päästettiin se takas. Sä sait kirjolohen vai? No se on joku 2 kiloa varmaan. Aikaan komia vonkale, onneksi olkoon. Se nimittäin, se on hieno saavutus, kun saa loheja. Sitten kun me mentiin mun ongelakalaan, niin mä sain semmoitteen joku tän paksuisen silti. Mutta nyt tuo, se on täällä virtavesissä, niin se on kirjolohta täällä hyvin, niin se saattaa napata siiman päähän. Niin ei muuta kuin tsemppiä ja kireitä siimoja. Kiitti. Sä heittele perhoa. Joo. Ootko sä pitkään kalastellut? No joo. Onko jokikalastus tuttuu vai tuleeko enemmän käytyä järvellä merellä? Merellä. Nonni. Mikä sun lempikala on? Hauki. Se on, hauki on semmonen mukava ja nälkäinen saalis. Että. Nuori kalastajan alku. Ootko sä pitkään kalastellut? No en. Papan kanssa käynyt tuolla Honkajärvellä vähän kalastelemassa paatilla. No niin, se on kiva. Mikä sun lempikala on? Hauki. Miksi hauki on kiva? No, en mä ole yleensä saanut, kun virvelillä on saanut just haukeja. No niin, se on pääasia. Ja sä tykkäät luonnosliikkumisesta? Joo, tykkään. Hieno homma. Ei muuta kuin heittoa jokeen ja kireitä siimoja. Kiitoksia sulle. Joo, kiitos. No mutta morjesta. Moi. Sulla on tuolla vaihdetaan virveliin viehettä. Kuinka kauan sä oot kalastellut? Aika pienestä asti on kalastellut. En ole saanut kyllä haukea pitkään aikaa, mutta Toivotaan, että tänään jos vaikka kirjolohi nappaisi, on hyvät mahdollisuudet ja haukikin on kiva kala. Mm. Morjesta. Ootko sä pitkään kalastellut? Joo, mä väliin tuolla Siikasessa Makkarajärvellä. Joo, mitä kalaa sieltä tulee? Sieltä tulee joskus haukia, joskus ahvenia. Kyllä, kyllä. Väliin tulee paljon särkiä. Mikä sun tuo elämässä paras semmonen muisto kalareissuilta on? Onko jäänyt mikään erityisesti mieleen? Mä en oo ikinä saanut kokea sitä, että mä olin kerran Jaakon kanssa. Joo. Niin tuolla moottorivenellä. Joo. Niin merellä. Silloin mä ekan kerran. Niin kävin kalas. Nonni. Ja mukavaa oli. Oli. Mut hienosti sä kyllä heität. Se meni
yli puolen välin jokea ja toivotaan, että sieltä sitten jotain nappaisi. Mulla on napannut jo 3 kertaa. Onko napannut? Ei muuta sitten, kun seuraava kerran vapaa pystyy ja koko ajan pieni kelaus päälle, eikä päästetä vonkalet karkuun. Mut se on tärkeää, että saadaan raitista ilmaa. Onko te pitkään ollut tällä kurssilla? Toinen kerta. Selvä. Viime kerralla oltiin koko ajan luokassa. Selvä. Se on välillä teoriaa ja nyt käytäntöä. Niin eikö nämä ole mahtavia, kun tämmöisiä kursseja järjestetään? Kyllä tämä aina laskemisen ja lukemisen voittaa. Ei mitään. Kireitä siimoja, pojat. Mä lähden jatkaa tästä. Mikä on sun isoin kala? Mun isoin kala? No, mä en oo oikein enää mittaillut, mutta sanotaan, että semmonen vähän reipas 5 kiloa. Mulla on enää, ei ole tärkeetä se kalan koko, vaan se, että toi pääsee raittiin se ilmaa kavereitten kanssa ja on kivaa. Kivaa, että se on kiva. Ja jos sieltä joskus tulee kala, niin se on vaan plussaa. Plussaa, mutta tuo, onhan se hieno, jos isoja kaloja saa, mutta toi, niitä isojakin tulee, kun jaksaa vaan käydä kalas paljon. Miltä näyttää? Vältä. Ja mukavaa on. Juu. Tuleeko sun käytyy paljon kotoa kalassa? Joo, me oltiin just eilen mökillä, niin käytiin me sielläkin kalassa. Joo, ja kalaa tuli? No tuli sellainen tonkka. Kokoinen hauki. No aikaa vonkale. Ja 3 kiloa oli. Huhhuh, se on jo iso, se on jo ison kokoinen. Komia vonkale. Täällä nuori mies väsyttelee ja tuolta tulee haavimies. Komia vonkale. Nyt vaan tuo sieltä vedetään. Vedetään rantaa, kun on kauheen kokoinen kirjolohi. Miltä tuntuu? Hyvältä. Kyllä sä oot melkoinen kalamies. Minkälaiset tuntemiset jäi? Hyvältä. Jännittikö yhtään, värisikö sulla kädet? Kun mua jännitti ihan hirveesti. Hirveesti, mutta sä oot kyllä, ja sulla on oikea kalastuslasikki, niin kyllä huomaa, että sä olet niinku luotu kalamieheksi. Moro! Moi! Sä oot kyllä ennenkin kalastanut, kun sä tollain kivelluskelat istuu. Joo. Onko sä kuullut semmosesta Kalakingi-kampanja? Meillä on semmonen Kalakingi-kampanja päällä ja Kalakingi-kampanja tarkoittaa, niin me halutaan palkita nuoria kalastajan alkuja ja päivä päätteeksi, niin säkin saat oman Kalakingi-palkinnon. Siihen kuuluu uusi näppäkki ja vieherasia ja kalamitta tarra. Miltä semmonen kuulostaisi? Ihan kivalta. Ootko sä kuullut semmosesta kuin Kalakingi? Olen. Tiedätkö säkin saat tänään Kalakingin palkinnon? Joo. Sä saat oman lippiksen ja vieherasia. Tiedätkö miksi? No. Sä oot ihan sikaa mukava tyyppi. Ja sit kun sä käyt kalalla ja raittii silmät, sä oot esimerkkinä muille nuorille. Sen takia sä saat se. Täällä nuori mies perhostelee. Sä oot tainnut ennenkin tehdä? Oon mä muutaman kerran. Mikä susta on niinku parasta, kun lähtee kalaan? Se luonnos oleminen ja kalan saaminen. Koska sä oot eka kerran lähtenyt kalaan? En mä muista. Varmaan Vaarinkaan mökillä joskus 4-vuotiaana. Nonni. Joko sä oot Kalakingi tämmöisestä kampanjasta kuullut? Joo. Mistä sä oot siitä kuullut? Instagramista. Selvä. Ja YouTubesta. Tiedätkö sä, että tänäänkin me palkitaan taas Kalakingeja? Ei. Nyt päästetään. Sinne lähti. Hieno. Miltä se tuntuu? Ennenkin saanut aika isoja. Jännittikö sua yhtään? Vähän ehkä, että mitä se oli. Se kala olisi ollut iso, jos olisi tullut pintaan. Oi kyllä, se oli hieno saavutus. Tiedätkö sä, että susta tuli tänään Kalakingi ja sä saat palkinnon? Joo, sä saat uuden Kalakingi-lippiksen ja sitten vieherasian sen takia, kun sä oot tommonen ihminen, joka lähtee raittiin se ilmaan ja tykkää kalastella, niin me palkitaan tänään sut. 3
Hei, haluatteko te sanoa jotain Suomen nuorisolle? Nyt saatte lähettää terveisiä. Mitä te kohotatte, että Suomen nuoriso pitäisi tehdä? Lähtikää nyt ihmiset kalaa. Mitä terveisiä sä haluat sanoa? Kalaa vaan! Hieno. Onko sulla jotain? Lähtikää kalaa. Hieno, se riittää. Mitä sä haluat sanoa Suomen nuorisolle? Lähtikää kalaa ja nauttikaa luonnosta. Hyvä, kiitos. No niin, pääkalastusopas. Miltä näyttää, miten nuoriso on onnistunut päivässä? Aika hyvin siinä. Monta kalaa on ollut jo kiinni? 4 vai 5? Ja 2, 3 on tullut ylös. 2 on tullut ylös. 3 on tullut ylös. No, meillä on Marko tässä semmoinen kalastuskampanja. Kampanja halutaan tukea nuoria. Niin onko tässä sun porukas sillain aineesta, että me kaikki voitais palkita? Mä ne kaikki innokkaita. Hieno homma. Eli tänään kaikki saa reissun päätteeksi oman palkin. No niin, hyvä nuoriso. Nyt on kalapäivä takana. Kuinka monta kalaa nousi? 4. Kädet ylös, ketkä sai kalaa. Hieno. Siellä oli myös naisenergia sai kalaa. Ja tiedättekö mitä? Teillä on nyt kaikilla uudet lippalakit. Ja siinä lukee kalakingi. Ja kalakingiksi ei pääse ihan kuka tahansa. Ja tiedättekö miten kalakingiksi tullaan? Kalakingiksi ei tulla sillä, että saa isoja kaloja, tai maailman isoimma kala, tai sitä, että sulla on maailman kallein virveli, vaan kalakingiksi pääsee sillä, että lähtee omasta halusta raittiiseen ilmaan ja luontoon, kalalle, ja pyytää kavereita mukaan. Ja te olette kaikki siinä nyt onnistunut, ja haluatteko te sanoa yhdessä jotain kaikille Suomen nuorille tuleville kalastajille? Hyvä. Kiitoksia, kireitä siimoja. Nauttikaa syksystä ja tsemppiä kouluun. Käykää aina kalalla. Moi moi!